Mitä te? Ulosteen siirto. En usko. En usko. Googleta. Hei, pappa nyt se räppäilyllä siltä soi. Nytkö se lappu? Mitä? Sitten tulee sosioita. Hei, ensimmäistä päivästä. Jääpä ittiä vähän. En todella. Vitsi, tulo yksi. Ihan sairaan kumaa voit sua tulla takana. Mutta mitä mieltä sä nyt oot siitä venyttelyn kognitiivisesta tavoitteesta? Siis onhan se tärkeää, että asiakkaan... Tavoitteet on tärkeitä.